Joo, oikein hyvää huomenta vaan. Kesä se lähestyy loppuaan ja syksy painaa päälle. Tosin tässähän on tietysti luvattu tälle viikolle vielä lämmintä, ja onhan nytkin 19 astetta näköjään lämmintä. Niin. Siinähän se kesä meni, että kyllä nyt virallisesti voi sanoa melkein, että heinäkuu on se viimeinen sit siinä. Ei se kesä oikeesti niinku pitkää, että kyllä se pitkää kestä, kyllä se Suomessa lyhyt on. Kyllä se melkein, no joku voisi laskea touko, kesä, heinä, elo, mutta ei se oo tota niin. Ei se niin pitkä missään nimessä, että kyllä niin kuin ensi kuu on jo syksyä, että kyllä siinä niin kuin syksyyn saadaan jo valmistautua. Syyskuuhan on virallinen sitten, virallisesti syksyä jo. Kyllä se talvikausi alkaa kumminkin, kun tuonne pohjoiseen mennään, niin se täytyy nyt kumminkin laskea. Että siellä kun alkaa mennä nollaa ja muuta se lämpötilat ja muu, niin kyllä se voi laskea, että se on sitten jo talven puolelle. En tiedä tämänhetkisiä lämpötiloja tuolla pohjoisessa, mutta kyllä ne varmaan koko aika laskee. On se hyvä, että jos sitä 30, vaikka ne vissiin lupasi, nyt taitaa viikonloppuna, tulevana viikonloppuna olla ehkä se 30 mennä rikki. Se taitaa sitten olla viimeinen semmonen keli. Ja nyt onneksi näyttää siltä, että tää kesä ei ollut niin tukalan kuuma kuin viime kesä. Niitä hellepäiviä oli sentään aika lailla. Se oli tuskaa. Sitten kun monet ihmiset ei oikeasti ymmärrä, sitten ne ihmettelee, kun valitetaan, että on kuuma. Joo, sehän on lämmin, kun on, niin se on oikein mukavaa, mutta sitten kun on oikeasti liian kuuma, niin ei se mitään mukavaa ole. Se ei todellakaan ole mitään mukavaa, se on liian kuuma, ei siitä tule mitään. Se menee sitten ihan totani kurjuuden puolelle. Ei siinä oikein voi mitään sitten, että se on liikaa. Liian kuuma on kumminkin liian kuuma. Sitten mä ymmärrän tietysti joskus, kun mennään tuonne Etelänmaille lomille. Vaikka viikoksi, kun täällä on ollut niin sanotusti kylmää, niin sehän on sitten ihan eri juttu. Ei sitä voi verrata niin kuin, ja ei voida puhua samasta asiasta. Se on sitten ihan eri juttu, eikä mä tiedä, ei sielläkään, tota, niin jos lomalle mennään johonkin, etelää tai johonkin, niin kyllä se syksyllä sit pitää mennä. Ei siinä ole mitään järkeä lähteä silloin, kun on 40 ja muuta. Et kyllä se siinä 27 maksimi niin on semmonen ihanteellinen lämpötila, kun lähdetään sinne lämpöön, etelän lämpöön, niin sanotusti. Ihan turha niin kun lähtee, eikä se siinä on muutenkin, niin kiinnostaa, kun se on erilaista muutenkin, se ilmasto on semmoista lämmintä ja merivesi ja meri on ihan erilainen kuin täällä. Ja kaikki hiekkarannat, niin oikeesti, niin siellä on, sit kun sitä hiekkaa on, niin sinne uppoo. Monella rannalla uppoo melkein polviin asti, että ei nyt ihan, mutta aika lähelle. Kyllä se niinku ihan eri fiilistä on, kun tää Suomessa on.
menet johonkin rannalle, niin se on jotain kovaa savimaata tai Yyteri ja Kalajokea lukuun ottamatta. Niistä nyt on yritetty saada vähän sellaisia. Ja onhan se Kalajoki hieno, hieno paikka ja Yyteri, että sitten tietysti tuolla jossain Punkaharjulla voi olla. Mutta ei se ilmasto ja sitten se vesihomma, niin ei se vastaa ihan sit sitä samaa hommaa. Että. Eikä se fiilis. Kalajoelle tietysti kun ensimmäisen kerran meni joskus, niin se näytti oikeasti, että onko tämä Suomesta. Voiko tämä olla Suomessa? Siitä on yritetty rakentaa niin semmonen. Mutta sehän on periaatteessa, sehän on Suomen matkailun helmi on Kalajoki. Hiekkasärkät ja muutenkin siitä on rakennettu. Siitä alueesta on rakennettu niin semmonen toimiva ja oikein, että siellä on kaikki. Että jos sinne lähdet vaikka viikoksikin lomalle, niin siellä on niin paljon tehtävää lapsiperheille ja muuta, että kyllähän se niinku ei sieltä tarvitse mihinkään lähteä. Se on harvoja paikkoja. Sieltä saa ruokaa ja voi kartingia ajaa, voi mennä vesipuistoon. Ja siellä on superparkkia ja kaikki aktiviteettia löytyy. Mun mielestä se on ihan onnistunut. Onnistunut matkailukohde Suomessa. Et kyllä se on niinku tehty. Jos tommosta lomaa niinku hakee. Mut sit on tietysti eri juttu taas, jos sä haluat lähtee niinku tonne pohjoiseen, niin onhan siellä talvella Lapistakin löytyy niin paljon nähtävää ja koettavaa. Se hiljaisuus mikä siellä on, niin sehän on ihan mykistyttävää. Se on niin kuin jotain, se on ja se luonto. Siellä on niin hienoja paikkoja. Ja onneksi joka paikkaan ei ole rakennettu, että niin kuin pääkaupunkiseudulla yritetään joka kolo, missä on vaan pienikin koloni tehdä. Sitten toi lentokenttähomma, mä en käsitä ollenkaan tuota Malmin kentän hommaa, että sinne niin kuin väkisin. Väkisin se lentokenttä pois, vaikka niin kuin se oli Suomen toiseksi vilkkaan lentokenttä. Minkä takia näitä muita kenttiä ei lopeteta? No Varkaus tietysti lopetettiin, mutta siellä on semmosia Kajaania ja tämmösiä, mitä pitäisi oikeasti lopettaa. Ei niillä ole mitään virkaa. Ei semmosilla kentillä oikeasti Jyväskyläkin, niin vähän liikennettä, että sehän pitäisi lopettaa se kenttä. Ei se ole mitään järkeä. Tuommoista kaikki pikkukentät, niin kyllä ne on Finavialle, niin eihän siellä ole mitään toimintaa. Siis sehän on ihan tappiokauppaa. Malmista puhuttiin, mutta siellähän saa rahaa. Siellä on niin paljon lentotoimintaa, että kyllä siitä niinku rahaa tuli. Ihan niinku käsittämätöntä. Tuo on niinku niin korruptoitunutta toi homma tuolla. Ja siis se on edelleen, mä väitän, että siinä on edelleen maksettu lahjuksia tuossa Malmin jutussa. Siinä on oikeasti vaihtanut rahasalkut omistaja, koska se on niin ei ihmiset, ketkä on niin ollut puolesta, niin yhtäkkiä onkin vastaan. Niin kyllä siinä on jotain aivopesti. Rahaa annettu tai jotain muuta. Ja sitten yritetään jotain pyhtään kenttää, mikä ei ikinä tule olemaan samalla tasolla kuin Malmi. Niin sitten sitä yritetään. Sielläkin on venäläisiä mun tietääkseni mukana. Taitaa sekin homma olla kohta säpissä. Että se on niinku semmoista peliä pelattu siinä. Mutta joo, se nyt ei kuulunut tähän videon antiin, vaan tähän kuuluu tää Suomen kesän loppuminen. Suomen kesän loppuminen ja sitten syksy. Syksyn saapuminen. Onhan tässä kesässä nyt tietysti ollut vähän erilaista, kun on ollut noita sateitakin tossa, että
ei se niin aurinkoista koko aikaa ollut, vaikka nyt paistaa taas ihan mukavasti, mutta kyllä niin kuin mun mielestä sateita on mahtunut enemmän tähän kesään kuin viime kesään. Ihan joka puolella, jopa pohjoisessakin, että. Ja sit taas toi hyttysten määrä, niin se on mun mielestä hyttysten määrä on ollut ihan älytön. Se sade ei tietysti yhtään lisää sitä. Hyttysten poistumista, että. Kyllä nyt tietyllä tavalla odottaa syksyä taas. Syksyä taas, että syksyssäkin on ihan hyviä elementtejä. Mutta sitten taas talvi. Etelä-Suomen talvi, niin ne on ollut jo monta vuotta niin aika fiaskoja, että ei. Ehkä mä käsitän sit sitä, että niinku lunta sataa alkaa sataa tammikuusta tai joulukuun loppupuolella. Sitä pysyvää lunta. Se on niinku semmonen asia, mikä on todella miinusta. Mä en nyt tykkää yhtään siitä hommasta. Kyllä talvi, niin kun jos talvi on, niin pitää olla kunnolla sit talvi, että pitää olla pakkasta. Ja pakkasta on sitä kunnon pakkasluntaa semmoista, että se narskuu oikein tuolla jalkojen alla, että musta tuntuu, että toi on vähän niinku Etelä-Suomen talvi on kyllä vähän niinku se on semmonen fiasko homma, että mä en tykkää siitä, mutta tietysti toi ilmastonmuutos on semmonen homma, että se vaikuttaa tietysti, mutta puhutaan autoilusta ja päästöistä, mutta en mä tiedä. Onko se oikeasti? Musta tuntuu, että se ei suurin syy kyllä ole. Siellä on paljon semmosia tehtaitakin, mitkä päästää. Älyttömästi tiedä edes, mitä ne päästää sinne. Ja sit kun on valtion omistuksessa, niin eihän niitä tutkita. Tai ei puhuta. Voidaanhan niitä tutkia, mutta ei ne puhu niistä mitään. Siellä voi olla semmosia päästöpesiä kyllä noissa valtion tehtaissa ja muissa, mitä ne omistaa, että ei niinku. Ja tietysti, että sä voit periaatteessa hiuslakkaa käyttää, etkä mitään. Kaikistahan tulee ilmastolle vaarallisia kaasuja ja muita, että. Mut se on vähän, mä veikkaan, että se on ton EU:n myötä, Suomi kun on EU:ssa, niin sen myötä tullut sit paljon lisää tommosta, mikä ihmisiä ärsyttää. En mä tiedä, onko siinä paljon muita hyviä puolia kuin se yhteinen valuutta. En mä tiedä, onko ne EU:n lainsäädännöt aina mitään. Mitään semmosia, mitkä oikeasti palvelis kansakuntaa suuresti. Se on vähän sellaista. Se on vähän noiden isojen johtajien aikaansaannosta toi EU-hommakin. Niin. Se on kyllä kumma juttu toi EU-homma, että siellä pitää olla kaikki niinku. Esimerkiksi metsässä kasvavat puut ja muut pitää olla määrätynlaisia ja määrätyn mittaisia. Sitten niissä pitää olla määrätynlaiset lehdet. Ja sitten se kasvuväli ja kaikki, niin se on niin tarkkaa nykyään kuin toi EU-homma. Se on mennyt niin käsittämättömäksi toi homma, että jokaiseen asiaan on tullut säännöt. Sen takia toi sääntö Suomi on niin usein esillä. Miksi ei missään muualla? Miksi vaan meillä? Kyllä se on sellaista pyöritystä tuo homma välillä.
Mutta joo, ei muuta kuin oikein hyvää loppuviikon jatkelua. Tuossa 15:08 aamulla tästä matkaa tehdään Kymenlaaksossa. Joo, ja kiitos kaikille kanavan tilaajille ja videoiden katselijoille. Niin kuin jotkut on varmaan huomannutkin, niin tässä on taas tullut vähän erilaista vidii kanavalle. Että Mutta niin, se on tarkoituskin, että mä monipuolistan hommaa. Sitten toi politiikkahomma on jäänyt vähän vähemmälle, koska se ei ole mitään mullistavaa. Siellä edelleen jatkuu se tilanne. Siitä nyt ei ole mitään kenelläkään. Sitten oli toi toinen homma, mikä tässä vaivasi pari vuotta, niin siitäkään ei ole mitään. Ei ole mitään sanottavaa eikä mitään lisättävää edellisiin. Mutta nyt mä nyt yritän vähän tässä syksyllä katsella kaikenlaista vähän muuta tuohon hommaan. Mä oon vähän viritellyt tästä uutta harrastushommaa. Mielenkiinto on oikein herännyt kunnolla. Mut siitä sitten myöhemmin. Myöhemmin vähän mietteitä ja esittelyä. Ja sellaista, että sieltä tulee nyt varmaan syksyn aikana sitten. Mä tutkin nyt ensin hommaa. Kunnolla ja sitten katon, mitä siinä pitää oikeasti tehdä ja mitä se on. Mut mä vähän veikkaan, että kyllä siitä tulee hyvä. Mä oon monta vuotta miettinyt hommaa, mutta kun ei ollut rahkeita riittävästi siihen hommaan. Meinaan sekin on semmonen periaatteessa, kun se on välineurheilu, niin ne välineet maksaa jonkun verran. Eli se on vähän niin kuin no money, no honey. Vanhan ajan sanonta, mutta joo. Kannattaa pysyä kanavalla ja ne ketkä ei ole vielä tilannut kanavaa ja katsotte videota, niin kannattaa nyt tilata. Eihän se maksa teille mitään, kun te tilaatte kanava. Siinä te pääsette suoraan näkemään, että kyllä niin kuin monipuolista videoa on tulossa. Että kyllähän mä taas laajennan kun talvi tulee, syksy ja talvi tulee. Niin nyt on ollut vaan niin kiireellistä aikaa, että ei oikein ollut. Enkä mä nyt ala väkisin vääntämään mitään edelleenkään. Että kyllä siinä pitää olla sitten ihan videon ainekset, että en mä nyt väkisin ala mitään vääntämään. Tietysti nuo harrastukset vie aikaa, työt. Perhe ja muut, että ne vie aikaa tässä hommassa. Mutta silloin aina, kun niin kuin nytkin oli hyvä hetki, ja mä mietin tuossa heti alkumatkasta, että teinkö jonkun videopostauksen tähän, niin tää nyt oli ihan hyvä. Hyvä tähän, että saa vähän niinku tuoda taas ajatuksia. Julki tän postauksen kautta, että tää on mulla aina muutenkin semmonen henkinen ajatusten purkupaikka, että kyllä sitä täytyy välillä johonkin saada sitä, koska tämä arki on niin kiireistä, että eihän tässä olisi aikaa niin kuin oikeastaan muuta kuin tämän kautta niin tuoda tätä
asiaa julki, että kyllä se arki on niin kiireistä, että yllättävän paljon sitä on kaiken näköistä hommaa sit koko aika, että kyllä sitä niinku piisaa. Sitten uusia hommia mä kehittelen koko aika, että niinku tää uusi harrastushomma, niin mä teen siitä sit myöhemmin videoa. Kannattaa nyt tilata kanavaa ja laittaa se kello sieltä päälle. Ja muistakaa peukuttaa videoita. Tässähän ollaan ihan positiivisella mielellä. Mielellä liikkeellä. Ja onhan täällä monesti tulee tämmöisistä harrastuksista jostain, mistä kukaan ei ole mitään aikaisemmin tiennyt tai ei ole sit päässyt sitä aihetta lähde tai joku ei ole vaan tehnyt semmoista videoa, niin mä yritän yleensä tehdä niitä videoita. Että koska ei niitä hirveästi ole. Toi Tractor Pulling videokin oli yllättävän suosittu. Silloin kun Lappeenrannassa oli ne kisat ja mä otin siitä sen pienen pätkän. Sekin oli yllättävän suosittu. Mä just yritän etsiä tämmösiä, mitkä on vähälle huomiolle jäänyt. Tai sit muuten ne ei ole tehty vaan paljon aiheesta videoita. Mutta joo. Ei muuta kuin oikein hyvää loppukesän jatkoa vaan kaikille. Ja kyllä se syksy pikkuhiljaa hiipii. Meidän selkämme taakse. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. On the road.